Tervetuloa taas Autoohjelmointi-podcastin pariin. Tänään meillä on vieraana yksi ehkä Suomen parhaita auton ohjelmointia, varsinkin Bemari-merkeissä Jyri Backman. Tervetuloa. Kerro vaan lyhyesti meille ja katselijoille, että kuka oot ja mitä sä oikein teet. No, mä oon Jyri Backman ja pidemmän luokan autoharrastaja, että Bemarin dieseleitä tulee softattua ja rakenneltua ja kyllä. Kaikkea tämmöistä pientä. Muistatko sä vielä sun ensimmäistä autoa, mitä sä oot ohjelmoinut? Valitettavasti. Mikähän se oli? 93 vuoden 525 TDS Bemaria. Ja siinä kävi. Chippejä poltettiin ja UV-valolla sitten resetoitiin, kun ei vehkeet toiminut. Ja sen jälkeen meni vuodeksi hyllylle odottelemaan ja sen jälkeen päätin, että nyt mä sitten opettelen tämän hommaa. Joo. Pakko jotain osata. Kyllä. Tuntui vähän siltä. Mahtavaa. Onko millä tavalla, mihin sä keskityt nykyään? Sä oot kuitenkin aika pitkälti Bemari-ihminen ja Bemari-ohjelmoija ja tällä hetkellä varmaan kaikki tuntee sut Bemari-ohjelmoijana. Joo, Bemarin dieseleitä tulee tehtyä. Se on semmoinen juttu, mitä on itse omistanut pitkään aikaa ja kiinnostanut ja kehittänyt sit pikkuhiljaa. Ja sit jossain vaiheessa harrastus muuttukin ammatiksi, että siinä kävi vähän semmoinen pieni mutka, että on se sitten. Tosi hyvä juttu ja onhan siis tietysti huonot puolensakin. Mutta on tosi siistiä, koska ollaan mekin tehty tästä niinku harrastuksesta ammatti meille. Ja on tosi makeita, kun pääsi tekemään omia juttuja. Totta kai kaikessa on puolensa, mutta kyllä. Lähtökohtaisesti tosi kivaa. Mä haluaisin vielä mennä vähän syvemmin tuohon Bemari dieselipuoleen. Että sut tunnetaan vähän niin kuin M57 jumalana. Niin mitä sitten päädyit niin tavallaan keskittyy enimmäkseen M5-eskoihin tai näihin Bemarin dieseleihin niin kuin syvemmin? No, TDS:n jälkeen mulle tuli semmoinen E39-530D-manuaali ja kävin sen hakemassa ja ajelin viikon kaksi, että se, että tämähän on ihan mopo. Sitten käytin eräällä ohjelmoijalla ohjelmoitavana se auto ja totesin, että tämähän on aika siistiä, että saa aika hyvin potkuun lisää. Että. Ja sitten taas meni pari viikkoa ja siihen ihan kyllästyi ja sitten laitoin viestiä, että mitäs pitää tehdä, että tästä saa vielä enemmän, ja vastauksessa tuli, että no kolvaille vastuksia mappianturi signaalipiuhaa ja railanturi signaalipiuhaa, että tulee lisää syöttöä ja lisää ahtopainetta, ja sitten siinä kohtaa mä niinku mietin, että se on pakko olla joku tapa, miten sä sitä valmistajan softaa pääset manipuloimaan silleen, että se auto tietää, mitä siellä tapahtuu, ja saat semmoisen lopputuloksen, kun kiinnostaa, että se oli siinä se. Eli siitä vähän niin kuin lähti kaikki. Niin, semmoinen alkuliekki vai miten se sanotaan. Joo. Ja sit sä lähit, latasit vaan sun auton niin kuin ohjelma ja avasit sitten Vinolsin. Kyllä. Ja varmaan katsoit sitä, että mitä nämä oikein nyt on, nämä luvut ja kirjaimet tässä. Aika pitkään sitä saa tuijotella kyllä ennen kuin siitä silmä mitään osaa sanoa. Että se oli semmoista sairaaloista periaatteessa, että kun pääset päivätöistä, niin sit meet himaa ja alat tuijottelee sitä. Ja joo, nyt mä keksin ja sit meet kokeilee. Ja no en mä näköjään keksinytkään. Et se alkutaipale siinä on niinku tosi hankala. Ainakin mulla oli. Että se ei ollut semmoinen, että eka kertaa katsoi, ja joo, tälleen tää menee ja onnistuu. Ja tälleen. Et oli aika kivinen taival se alku. Että. Joo, miten sä sitten opettelit sitä tavallaan itse sitä niin softauspuolta, kun eihän ole mitään kouluja periaatteessa. Tämä toki on, mutta varsinaisesti ei ole niin, maailmassa kyllä. Mitään kunnon kouluja johonkin Vinolsin käyttöön. Miten niin kuin, suoraan sitten muokataan sitä ohjelmaa. Niin onko sä, tuossa on niin väkisinkin joutuu olla jollain tasolla viisas tai semmoinen. Jälkiviisas. Niin, edes jälkiviisas. Niin. Miten sä niin kuin, varmaan YouTubesta lähdit opettelemaan, sit katsoit videoita, että miten niitä tehdään, luit netistä tietoa. Pystyt vähän siitä niin kertoa enemmän. Joo, jonkun verran tuli YouTubesta tutkittua sitä hommaa ja kyllähän se on sieltä niin kuin tietoa netissä paljon ja sitten foorumeilta. Sitten aloin jossain kohtaa, tein silleen niin kuin muutkin oli tehnyt ja niin kuin silleen, että okei, noin. Ihan ok, että nyt tämä savuttaa tai että vikavalo palaa, mutta edelleen auto kulkee samalla lailla ja kaikkea tämmöistä, mikä jäi sitten niinku itseä häiritsee, että niinku pakko tähän olla niinku parempi tapakin tehdä. Että
se oli ehkä se alkutaipa oli semmoista, että huijataan ekuun, että saadaan lisää tehoa. Että sitten jossain vaiheessa kävi semmoinen äly ja väläys, että hetkinen, että tämähän pystyy myös tekemään silleen, että se eku tietää koko ajan, mitä siellä tapahtuu ja kaikki turvarajat tehtaan asettamat turvarajat toimii edelleen. Ja. Eli vähän niin kuin oikeaoppisesti, miten ei no, niin kuin edes isolta pajolta tavallaan nämä no, kaikilta edes. No niin, oikeaoppisesti oikeaoppisestikin niin, on vähän, se miten on se vähän määrittelee. Mitä sen mutta, kuka itsekin, mutta niin. Vähän niin kuin silleen, että no sehän ei ollut tarkoitus, että siitä tulee business missään vaiheessa, että mä teen niin kuin itselle ja harjoittelin ja totesin, mikä ei toimi ja totesin, että mikä ehkä toimii ja sitten aina välillä oli semmoisia aha-elämyksiäkin, että aivan joo, että tälleen tämä kuuluukin tehdä ja laskemista ja fysiikan opettelua ja moottoritekniikan tai ehkä sitä fysiikan opettelua enemmän. Tekniikka nyt oli tuttuu. Että. Oletko käynyt mitään kouluja tuohon liittyen fysiikkaa tai mihinkään? Ei. Ei mitään, se on ihan vaan itse opettelua. Oletko niin kuin, muistatko yhtään, mitä sun vaikka arvosanat ollut jossain yläasteella tai? Yläasteella ei ollut kauhean vahvaa enää. Se, ei tarvitse mennä enempää niitä. Ei tarvitse. Se oli varmaan se, että vähän enemmän kiinnosti noin moottorilla käymät vehkeet, kun se koulussa kenti siinä vaiheessa. Kyllä. Ala-asteella meni ihan hyvin. Että. Joo. No niin. Ammattikoulussa sitten, aina kun siellä sattuu olemaan, niin se meni ihan hyvin. Kyllä. Mitä sitten, niin kun, mua kiinnostaa myös tietää niin kun, vähän bisnespuoltakin tästä, kun sä sanoit, että sä et niin kun, ollut sulle harrastus tehnyt bisnekseen, niin miten sä näet itse tällä hetkellä auto-ohjelmointialan niin bisneksenä, että mis tällä hetkellä mennään? Onko se hyvä tilanne vai? Nyt on vähän EUn puolesta pieniä mutkia matkassa, mutta onhan se semmoinen ala, mihin tulee koko aika paljon uusia tekijöitä. Että itse olen tykännyt tehdä sitä, mitä teen, että en ole silleen kauheasti no jonkun verran niin kuin katsonut, mitä muut tekee ja mitä tarjoaa. Ja totta kai niin kuin tämmöistä tutkiskelua, että millaista kilpailu on vastassa. Kyllä. Mutta en mä oikein tiedä, että mä oon nyt päättänyt, että mä teen tätä niin kauan, kun mä pystyn tätä tehdä ja kyllä. Laki sallii. Mites sitten, niin kuin säkin just tuossa puhuit äsken, että on niin kuin paljon uusia toimijoita tullut. Niin koet sä, että se on niin kuin hyvä asia, että on ihmisiä enemmän valinnanvaraa asiakkaille, enemmän valinnanvaraa vai että lisäksi sitten ehkä tuleeko sitä ongelmia vai? No, siinähän on hyvät ja huonot puolensa. Että totta kai. Terve kilpailu on aina hyvää, mutta monestihan se menee siihen hintojen polkemiseen. Että kyllä. Minkä käytännössä kyllä ymmärrän, että jos ei asiakkaat muulla tavalla saa, niin sehän on sitten se, millä niitä saa. Mutta mitä sitten, niin kun ollaan mekin huomattu, että no se, mitä me paljon puhutaan, että kyllähän se voi hinnallakin se ohjelman valita, mutta se on sitten omalla riskillä. Mutta miten sä niin kun koet, että sitten kun ihmiset pyytää niin kun vähempää hintaa, sitten se on pakko myös laskea, ei ne voi maksaa myös sitten ohjelman tekemistäkään niin paljon. Että no, mihin tässä ollaan menossa? No niin, sehän kuka nyt semmoista bisnestä pyörittäisi, mikä ei voittoutua tai että sehän. Se on vähän ongelmallinen tilanne, että kaiken näköisiä palveluntarjoajia ihan tuolla netissä on, että 50 file sähköpostia autoa sisään, että jokainen voi varmaan omat johtopäätöksensä tehdä, että kuinka pitkä jänteistä tuommoinen on. Että varmaan sillä jonkun euron tienaa, kunnes sitten käy huonosti ja asiakkaalla seisoo 30 000 euroa auto kuolleena siinä pihalla, niin sehän siinä on niin kuin se. Että. Kyllä. Miten sitten nykyään kun noita sähköautoja on ruvennut tulemaan, koko ajan puhutaan aivan niin kuin liikaakin tästä hommasta. Niin. Näetkö sä tästä tälleen, että onko auto-ohjelmointiala niin kuin jollain tavalla uhattuna, vai voisiko meillä olla myös mahdollisuuksia ehkä mennä sinne, niin kuin, että pystyykö jossain vaiheessa ehkä jotkut tapaa ohjelmoimaan sähköautoja? Elen ihan väärin ole ymmärtänyt, ainakin Fueltekiltä tulee nyt niin kuin aftermarket-ohjain Teslan moottoreille ja kaikille tämmöisille. Että uskon, että se niin kuin autoharrastajia kiinnostaa. Kyllä. Sekin varsinkin, no Amerikassa nyt markkinat on isommat, mutta se voi olla, että siihen hetki menee, että ne tulee Suomeen. Miten sitten käytännössä niinku Teslojen ohjelmoiminen tulevaisuudessa? Niin mitä ne niinku eikö niissäkin niinku ole vaan periaatteessa, että tulee niitä niinku software-updateja, mitä periaatteessa pystyy saamaan lisää tehoa vaan niinku semmoisella. Mutta sitten on myös kuullut näitä, että sitten Tesla laittaa niinku koko auton niinku ihan lukkoa tai silleen, että
jos huomaat, että siihen on koskettu jotenkin. Joo. Mm. Silleenhän ne tekee. No, itse en ole tutustunut aiheeseen yhtään sen enempää, niin en osaa sanoa, mutta joo. Sennehän on isoja sulatettuja järjestelmiä, mitä ne autot toimii. Että kyllä ne pystyy laittamaan niin lukkoon, ettei niille tehdä mitään. Mut tietysti aina, jos sulla on niinku fyysinen tuote edessä, niin sä pääset sinne dataan käsiksi. Mutta se vaan, että jos ne sulkee sulta superchargerit ja kaikki muut pois, niin mä tiedän, onko se sitten siinä vaiheessa enää kannattavaa. Mm, mites sitten, niinku, tämä on sitten ihan mielenkiintoinen aihe, koska no, mehän nyt ei ole ehkä niitä ensimmäisiä sähköauto-ostajia, mutta kuitenkin on paljon ihmisiä, joita kiinnostaa se, ja tämä on sellainen aihe, mistä on niinku kuullut. Niin, niin tota, mites sitten niinku muut autovalmistajat esimerkiksi, koska eihän nämä Teslan superchargerit, ne on vaan heille itselleen. Mm. Mutta mites niinku sitten, tota, jos jossain vaiheessa pääsee jotain muita autoja ohjelmoimaan, niin, niin mitä sä veikkaat, onko se niinku, pystytäänkö, niinku, haluaako valmistajat niin paljon niinku tehdä kaikkea se, että niitä ei ohjelmoida vai? On niille EU:n puolesta pakotteita niinku siihen oman kyllä. järjestelmän suojaamiseen. Että. Eli tällä hetkellä ei mitenkään ihan älyttömän niinku hyvältä näytä sähköautojen ohjelmointi. No, en mä sanoisi, että hyvältä tai pahalta. Että niinku mahdoton sanoa, että riippuu aika monesta asiasta. Että ja mahdollisuuksia se voi tietenkin olla moneen niin. suuntaan, mihin tää tästä kehittyy, mutta kyllä, että katsotaan. Se on tossakin hommassa, että jos puhutaan niinku ohjelmointihommasta, niin mun silmistä se on mulle enemmän sitä Winolsin pyörittämistä ja Damosseiden lukemista ja kaikkea tämmöistä. Niin se on semmoinen niinku taito, mikä ei periaatteessa, no se menee merkistä merkkiin niinku, ja miksei vaikka bensasta dieseliin ja etanoliin ja sähköön. Mm. Että totta kai se niinku muuttuu, että se data ei ole samannäköistä, mutta sulla on kumminkin se, mistä sä haet sen tiedon ja mitä sä tutkit sitä ja mitä sä kokeilet ja kaikkea tämmöistä. Että se ei niinku hävii kyllä. se taito. Että se on sitten vähän kiinnostaako se ja jaksaako niitä tehdä ja jos joku toinen on sua paljon parempi siinä, niin jep. Näin sinä aina vähän käy. Niin. Miten sitten, niinku, jos nyt palataan ihan takaisin näihin perinteisiin diesel-bemareitteihin, jota ylipäätään ohjelmointiin, niin tota, varsinkin mä oon huomannut, että meillä uusia asiakkaita tosi paljon mietittää ohjelmoinnin turvallisuus. Niin, onko sun mielestä ohjelmointi turvallista? Ainahan siinä on riskejä, jos autosta tätä enemmän tehdään kuin mitä valmistaja on niinku siitä ottanut. Mutta kyllä mä sanoisin, että se on niinku osaavilla tekijöillä, niin se on turvallista niinku tietysti. Kyllä. Että ainahan siihen riskeihin liittyy, että sitä voi kieltää. Että. Totta kai. Tuossa oli aika avainsana se, että mitä sanaa sä nyt käytitkä siinä, että osaavalla tekijällä. Niin. Niin, että no me vähän käytiin aiemmassa jaksossa vähän puhetta siitä, mutta tota, justiinsa se, että miten, tämä menee tuohon, en muista oliko meillä valmiina kysymystä mielessä, mutta siihen, että miten pystyisit ohjata niin kuin ihmisen tai silleen, että mistä kuka tahansa voi tietää, että on osaava tekijä? No tämä onkin varmaan se hankalin juttu tässä alassa, että miten sä voit osoittaa sen sun oman osaamisen, koska se, mä en voi niinku kääntää vaan läppäriä ja sanoa, että näet sä, kun mä teen tän tälleen, että tää on niinku hyvä ja turvallinen tapa tehdä tää juttu, koska sehän ei niinku maalikon silmissä, niin ei se kerro mitään, se on vaan hexdataan tietokoneen näytöllä, että se ei niinku, että mä tykkään siitä, miten teillä on rakennettu toi business, että niinku teillä on tietyille merkeille omat tekijät ja on niitä tehnyt paljon, niin se on ihan erilaista se, kun sä pystyt keskittyä yhteen moottorisarjaan tai ekusarjaan tai valmistajaan, niin sä pystyt kaivaa sieltä paljon tarkemmin kaiken esille. Että niin kuin olisi mullakin mahdollisuus tehdä monia merkkejä, malleja, bensaa, dieseliä, mutta ei mä sitä niin kuin, jos joku multa kysyy, että osaanko mä tehdä jotain vaikka Kiaa tai jotain, niin mä sanon, että en mä niistä tiedä mitään. Että niin kuin se Winolsin pyöritys, niin sen mä osaan, mutta en mä tiedä niiden moottorikonstruktiosta mitään. Jos käy huonosti flashia aikana, niin mitä mä teen semmoiselle ekulle, siitä tulee hieno ovistoppari. No just niin kuin, se. Mä
itse sanoisin, että viekää se semmoiselle, joka niin kuin on tehnyt paljon semmoisia merkkejä, missä ne on hyviä. Et jos sä keskityt yhteen, kahteen juttuun, niin varmasti sä tiedät niistä enemmän kuin joku, joka tekee kaikkea, mikä ovelle tulee. Että niin kuin siitä tykkään niin kuin tosta teidän tekemisessä. Siihen mulla on jo haluttu ihan alusta asti panostaa, että näkee kyllä jotain paikkoja, että tekee niin kuin ihan kaikkea. Ja sekin sitten, että aina voi olla, tai aina pystyy tehdä kaikkea, mutta ei välttämättä ole niin kuin hyvä kaikessa. Se on aika mahdotonta olla paras kaikessa. Ja sen takia me haluttiin sitten rakentaa tämmöinen pieni tiimi, missä kaikilla on vähän niin kuin omat semmoiset osaamisalueet, jotta me voidaan sitten mahdollistaa mahdollisimman hyvä lopputulos sitten näille eri merkeille. Mites jos niin kuin lähtee miettimään sitä, että mistä se hyvä ohjelma koostuu? Niin onko sulla jotain? No siis, siinähän on monta tapaa lähestyä sitä asiaa. Niin kuin itse tykkään tehdä ne silleen, että no ekussa aika paljon niin kuin korjauskarttoja ja kertoimia, mitä sä reagoit tiettyihin juttuihin ja PID-ohjauksia ja kaikkea tämmöisiä, että jos haluttu paine on X ja meidän tapahtuva paine on Y, niin se tekee sen korjauksen siihen, että se pääsisi siihen oikeaan paineeseen, niin kuin mä yritän olla puuttumatta niihin, koska se on Boschin insinööri suunnitellut ja siellä on ollut 100 jätkää tekemässä sitä yhtä PID-ohjausta, niin se on, niin kuin, se on tarkka. Valmistaja ilmamassa laskennat on tarkkoja, VE-kartat on tarkkoja, vääntömallinnukset on tosi tarkkoja. Siellä lasketaan niin kuin korkeapainepumpun hyötysuhteen tippumista niin kuin 300 000 kilometrin alueella. Kaikki tämmöinen niin kuin, se on laskettu ihan älyttömän tarkaksi. Et mä yritän olla vaikuttamatta niihin korjauslaskuihin ja kaikkeen tämmöiseen, että mä vaan niin kuin kerron ekulle, että jos vakion autossa vaikka 400 nyt, niin suunnilleen se valmistaja ilmoittama teho, niin mä kerron sille, että se saa tuottaa niin kuin vaikka 500 nyt, niin vääntöä. Ja sitten se käyttää sitä orkkisohjausta, korjauskarttoja, kertoimia, laskennallista. Että siihen, että se tavoittaa se 500 nyt, niin vääntöä. Ja sitten se data liikkuu kännävällä pitkin vaikka vaihelaatikolle ja vaihelaatikko näkee koko aika, kuinka paljon moottori tuottaa vääntöä ja se osaa itse sitten reagoida siihen lisääntyneeseen väännön määrään, joko linjapaineen nostolla tai solenoidin nopeudella. Tai niinku eli sä et niinku periaatteessa muuta, miten se ekun niinku strategia toimii niin siellä. Niin, että se niinku kontrollistrategia pysyisi mahdollisimman samana, että ei aleta huijaamaan anturitietoja tai suutinkarttoja, että suutin olisi muka pienempi, niin silloin se lisää sinne syöttää. Tota kyllä näkee aika valitettavaa usein just noita vääntöhuijauksia ja näitä, että sitten se tieto, mitä menee sitten vaikka laatikolle, että siellä on se 400 newtonia, vaikka oikeasti sinne menee se joku 500 newtonia, niin tota näkee kyllä aika usein. Että no, siinä on tietysti pieni ero, että tehdäänkö käyttöautoa vai tehdäänkö kilpuria, että kyllä mä niin kuin ymmärrän, jos on niin kuin driftingin vehkeitäkin säädellyt Eurooppaan, niin siinähän me ei haluta mitään väännön pehmennyksiä käyttöön tai mitään tämmöistä, niin sitten se on niinku vähän eri tyyliset lähestyy sitä juttua, että siinä ehkä muutetaankin sitä ohjausstrategiaa silleen, että sieltä lähtee pehmennykset ja väännön nopeuden nousut pois käytöstä ja kaasupolkimivasteet on nollat ja silleen, että se saadaan mahdollisimman teräväksi voimantuottoa, että siinä on aika monta tapaa, mitä joutuu puntaroida ja sitten joskus se on vähän hankala, kun näkee, että jos asiakas tulee ja auto on tosi rakennettu ja hän sanoo, että hän ajaa sillä päivittäin, niin sitten sä oot vähän silleen, että no, että kuinka reisinkin tästä pitäisi saada ja kaveri vastaa, että no niin paljon kuin saa ja oot vähän, että no, millaisella kohan huollolla ja käytöllä tämä on, että mä voin ottaa sieltä oikeasti niin paljon kuin sieltä tulee tai sitten mä voin jättää se 15% siitä, 10% siitä ja se kestää sen ihan huomattavasti paljon paremmin kuin se, että kaikki viedään niin rajoille kuin mahdollista. Miten sitten, niinku, jos miettii tälle ihan normaalia kuulijaa tai katselijaa, joka ei välttämättä ihan autonohjelmaista tiedä mitään muuta kuin, että sillä lisätään tehoa, miten tämmöiselle ihmiselle voisi niinku koittaa selittää? Koska mä oon itse kuitenkin vähän silleen, mä en ole ihan niin syvällä tuossa autopuolessa,
Niin, niin miten sä voisit tiivistää tämä asia, mitä sä just äsken selitit? Silleen niin kuin mun tyyli ihmiset, jotka ei ihan niin kuin, aivan päässyt vielä mukaan, mitä just äsken keskusteltiin. No, ehkä jos niin kuin puhutaan ihan maallikosta, niin ei välttämättä kannata niin kuin tuijottaa niitä lukuja, mitä tai niin kuin pajat lupaa. Mm. Että mä en itse tykkää luvata mitään lukuja, koska mä en voi yhtään tietää, että millaisessa kunnossa se auto on ennen kuin se on fyysisesti paikalla. Että mä suosittelen, että ei mennä ihan vaan silleen, että sä ajat paikalle ja jo, että tässä tulee 400 hevosvoimaa ja 3000 newtonia vääntöä, vaan että se katsotaan, missä kunnossa se auto on ja miltä livedata näyttää etukäteen, että mitä sieltä kannattaa ottaa esille. Ja sitten tietysti vastuu siinä kohtaa siirtyy sitten sille ohjelman tekijälle, että mitä tälle autolle kannattaa tehdä, että minkä se kestää päivittäisessä käytössä niin kuin auto 4 loppuun asti. Kyllä. Toivottavasti. Että niin kuin ei kannata tuijottaa niitä teholupauksia. Että, ja onhan, monellahan on firmoillakin se 14 päivän palautus. Että niin kuin, nyt ehkä suoraan haluaisi sanoa kummiskaan, että niin kuin käykää kokeilemassa, mutta siis niin kuin jos se tapahtuma ei vakuuta teitä niin kuin siinä kasvokertoimella, niin ehkä se ei ole sit niin kuin se paikka, mihin se auto kannattaa viedä. Että. Kyllä. Se on aika hankala oikeasti maallikolle selittää, että mikä on hyvä ja mikä ei, kun ei se, niin kuin, pitää ymmärtää aika paljon siitä asiasta ennen kuin on niin kuin. Mutta tämäkin on varmaan vähän tälleen, että maalaisjärjellä pärjää aika pitkälle. Et jos joku näyttää liian hyvältä ollakseen totta, niin sitä yleensä on. Jos joku tekee 200 jossain parkkipaikalla jonkun ohjelmoinnin, niin ehkä kannattaa välttää ne. Mahdollisesti. On se näin. Ja sitten taas välttämättä voi myös miettiä sitä, että jos sä oot ihan aloittelija tai noviisi ja sä luo joku normaali kauppakassi, niin ei sun välttämättä kannata viestää välttämättä myöskään ihan kalleimmalle ohjelmoijalle, koska et sä saa sit mitään hyötyä. Et etit sieltä itselle sopivan ohjelmoijan ja semmoinen, mihin sä luotat, mihin muut on luottanut, fiksun hintane, niillä on omat toimitilat, ei tehdä parkkipaikalla, vaikka ei se nyt suoraan kerro mitään, mutta käytännössä se nyt kertoo kuitenkin. Niin, sieltä se varmaan löytyy. Onks yleensä, mitä nämäkin meidän kuulijat luultavasti on, me ei tiedä vielä kuinka paljon, mitä nämä kaikki kuulijat täällä ajelee. Voi olla, että nyt kun sä oot täällä, niin tästähän voi tulla isompikin juttu. Mutta ei mitään. M57-ryhmä siellä. Kommenttiosiossa terrorisoimassa. Joo. Tietää, mihin tämä video on menossa. Kyllä. Aivan. Varmaan kuitenkin aika suuri osa, mitä säkin ohjelmista teet, niin on loppujen lopuksi aika peruskauraa sä opinteen. Mutta onko sulla jotain niin kuin siistempiä projekteja, mitä tulee mieleen? Puhuit tuossa jostain drifti-pelistä kanssa. Joo. Ne ei ole mua ikinä säväyttänyt valitettavasti. Se on varitkaan joku toinen moottori siihen hommaan. ei semmoista dieseliä ole tehty siihen, että sillä vedetään harjoittelu höntsödriftin puoli tuntia tuolla nilkkasuorana, niin ihan varmaan hajoaa, jos sieltä on otettu kaikki irti. Et se on vähän ihmistä ja aina ehkä ymmärrä sitä, että jos sä tuplaat tehoa, niin sun lämmöntuotto moninkertaistuu sen yli. Että se on aika kallista tehdä kilpailukykyinen dieselmoottori tommoseenkin hommaan. Että ei ole mikään ihan simsalabim ja vehkeet toimii. Että kivinen tie ihan varmasti, mutta oma henkilökohtainen lemppari, niin no se nyt ensimmäinen vaihe on siitä valmis, toinen tulee varmaan tässä kesän aikana julki, niin Ruotsissa semmoinen 8-vaihteinen E91 isolla kompansetilla, tuplapumpuilla, kustomisuuttimilla. Että en nyt voi paljastaa vielä, että missä sillä ajetaan, mutta varmaan se selviää tässä jossain kohtaa. Että se on tosi mielenkiintoinen ja käyttänyt paljon itse aikaa siihen. Toivotaan nyt, että siitä tulee hyvä, että se olisi aikamoinen farssi, jos siitä tulee huonoa. Että eiköhän sit hyvää tulla. Saat sen, oot sä niinku siinä ohjelmoimassa sitä vai oot sä kanssa jotain osia viemässä sille tai? No se on aika lailla speksailu vähän ahtimia siihen ja suuttimet ja osat ja moottorikonstruktioa ja kaikennäköisiä koneistushommia ja mäntäkulhohommia ja softapuolta sitten ja kaikkea aika paljon. Onneksi ei mene omasta pussista kaikki. No joo, ei kyllä mikään ihan halpa projekti varmaan. Kyllä. Ei. Kallis lasku, jos se laukee ekalla vedolla.
mutta hän se itse tietää, mutta nyt meinas rakentaa sitten semmoisen, että tulee isoja numeroita ja hyviä tuloksia ja kestävää ja uskon ja toivon, että se näin tulee olemaan. Että tosi fiksusti rakennettu mun mielestä. No innolla odotetaan millaisia teholokemia ja aikoja, mitä ikinä nyt se auto tulee tekemään. Kyllä, aikoja. Aikoja, joo. Mites onko sulla nyt, puhuit, että tämäkin auto on Ruotsissa ja tämä driftin auto, mitä sitten ensinnäkin oli ulkomailla. Teetkö tällä hetkellä enemmän Suomeen vai kansainvälisesti hommia? Aika lailla 50-50. Joo. Että mä oon itse koettanut panostaa mieluummin siihen niin kuin Suomen ulkopuolelle siihen markkinaan. Mm. Että no, ne nyt on isommat, paljon kannattavempaa. Kyllä. Tietyissä rajoissa, että 10 maassa niitä on tekijöitä ja jälleenmyyjiä, miksi niitä haluaa kutsua, käyttää mun palveluita. Mm. Niin. Se on se juttu, mihin mä oon yrittänyt panostaa. Et Suomen markkinat on tietysti aina jonkun verran rajalliset ja meillä on aika lyhyet kesät ja pitkät talvet. Että kyllä. Harrastajiahan on todella paljon niin kuin väkilukuun nähden, mikä on ihan kiva ainakin mun näkökulmasta. Mutta markkinat on rajalliset. Kyllä. Mitäs sitten niinku tulevaisuudessa, niinku, mihin sä haluaisit viedä Suomaa tekemistä enemmän? No, ei mulla ole silleen mitään tavoitteita sinne, että minne. Että jos joku ottaa muun yhteyttä ja on kiinnostuneita, niin sit joku se, no aika paljon joutuu sananvaihtoa harrastaa siinä, että millaiseen hommaan on lähdös mukaan. Mutta aina on niinku otettu fiilis, jos joku tulee ja että joo, että hei, että me haluttaisiin tarjota sun palveluita täällä. Ja, niin. Siitä tulee vähän semmoinen fiilis, että, niin kuin, että ehkä mä nyt oikeasti osaan jotakin. Että. Mahtavaa. Mitäs kun sä oot aika lailla pelkästään tehnyt N57 ja näitä, niin nähdäänkö sua tekemässä mitään muita automerkkejä tai VAG-puolta mahdollisesti? Katsotaan. On vähän, ei ole itsellä muita muun merkkisiä autoja tällä hetkellä ollenkaan, niin se kehitys on aika, mikä asiakkaiden auto on lähde kokeilemaan mitään juttuja. Että pitäisi olla oma auto tai jonkun todella hyvä ystävä auto, mihin sitten kehittää ja kiinnostus sitten molemmin puoli siihen hommaan. Että se on vähän semmoinen pitkän tähtäimen juttu, että mahdollisesti jossain kohtaa siirrytään muihinkin merkkeihin, mutta ei nyt tänä vuonna ainakaan on mitään tulossa myyntiin. Tutkiskelua ja kehittämistä. Ja. Mitä mieltä sä oot Bulkki vs. Custom Softista? No, molemmat ihan toimivia, jos se tehdään oikein. Mm. Et se, jos se tehdään oikein, niin se on siinä se hankala juttu, että. Mitäs teet Bulkki Softan oikein? Sekin, että mikä pitää ehkä mennä siihen, että miten määrittelee Bulkisoftan. Sä tiedät suunnilleen sen auton niin kuin rautapuolen, niin. Mihin niin kuin, jos sulla on vaikka 320D 09 vuosimalli N47, niin sä tiedät, että siinä on tommonen pumppu, tommoset suuttimet, tommonen ahdin, niin sä pystyt niin kuin tietämään, että ton verran se kestää ainakin, niin kuin huonotkin yksilöt. Joo. Se ihan varmasti toimii. Niin semmoisen sä pystyt tekemään. Kyllä. Mutta sä et voi tehdä silleen, että kaikista tulee maksimitehot, maksimiväännöt, mahdollisimman paras niin kuin kulutuslukema. Eli kyllä. Pieni kulutuslukema, niin sä et semmoista, no voit, mutta ei ole millään tavalla kannattavaa tehdä niin kuin semmoista bulkkia. Että eli käytännössä voiko niin kuin jopa näin yksinkertaista, että joko bulkki on, sitten vedetään kaikki tappiin ja sitten auto ei toimi, tai sitten ne on niin heikkoja, että miksi sä vaan vie suoraan niin kuin custom softattavaksi sitä. Ja saat kaiken irti turvallisesti, mitä siitä autosta saa. Niin, käytännössä. Et mulla käy vähän silleen, että jos tiedän niin kuin mikä auto on tulossa, niin mä tiedän suunnilleen, mitä sieltä voi olettaa, että se toimii. Et mä aloitan niin kuin aina pisteestä vaikka 1, tietty syöttömäärä, ahtopaine. Teen ne muutokset, laitan ne autoa sisään, käy ajamassa, katsoo livedä tästä, että miten se toimii. Jos se toimii, mä kysyn asiakkaalta, että vieläkö. Jos asiakas on, että joo, niin sitten katsotaan, mihin asti pystytään sitä venyttämään. Jos asiakas on siihen tyytyväinen eikä halua enemmän, niin sitten se jää siihen. Kyllä. Et niinku, se on vähän niin kuin se, mistä pisteestä sitä lähtee niinku säätämään. Että se voi aloittaa sieltä yläpäästä ja taistella 3 tuntia sen kanssa, kun se auto ei toimi ja aina tiputtaa pikkuhiljaa. Kyllä.
Miten sitten noiden ohjelmien tekeminen niin kuin penkillä versus liveratalla, niin kun sä käyt maantiellä vetämässä? No, nykyautoissa on niin hyvät ekut, että siis aftermarket-puoli on noin 15 vuotta jäljessä, mitä tehdasekuilla pystyy tekemään, että sulla on kumminkin auto, mihin tehdas on kehittänyt sen softan. Siellä on kaikki, mitä se auto tarvii toimijakseen. Niin okei, jos sä lähdet niinku kehittää sitä, lähdet hakemaan maksimeita, niin sun penkki on helvetin hyvä työkalu siinä. Että sä näet, miten se reagoi, miten se toimii, miten se tuottaa vääntöä, millaiset ruiskutusennakot siellä toimii, suuttimen aukioloaika toimii, sä oot laskettu sen fiksuksen EOIin, niin sä näet dynossa, sä voit kuormittaa sitä paljon pienellä kierroksella, isoilla kierroksella. Sä näet, miten se reagoi, toimiiko se, tuleeko se kestää. Niin se on hyvä työkalu siihen kehitystyöhön, mutta jos se on ihan vakio auto, niin mä en yleensä, mä ilmoitan asiakkaalle, että dyno on mahdollinen, se maksaa tämän jätän verran tunnilta. Jos sä haluat mennä, niin mennään. Mä sanoisin, että saadaan ihan yhtä hyvä lopputulos niin kuin ilman tai dynon kanssa, että se on sitten asiakas saa itse päättää, että kuinka paljon se siitä huvista haluaa maksaa. Että minähän nyt vaikka 6 tuntia hinkkaa sitä penkissä, jos siitä niinku rahaa saa, mutta ei se ole välttämättä kummallekaan kannattavaa millään tavalla. Että. Tämä oli tosi hyvä. Tuossa tuli aika lailla se, mitä mä halusin, että sä sanotkin, että se on niinku hyvä työkalu. Niin. Että se ei tee yhtään sit periaatteessa ohjelmasta parempaa se, että se on tehty penkissä, vaan se, että se on niinku, se on vaan käytetty työkaluna siihen. Se helpottaa, saattaa helpottaa niin kuin ohjelman tekemistä, että pystyy just katsoa kuormitusta alhaalla, ylhäällä, monta vetoa, pitkiä vetoja ja näin. Steady state, säätö, pitää renkas nopeuden samassa, ettei päästä kierrokset nousemaan. Sä voit vaikka tunnin vetää kaasupohjassa silleen, että se kone huutaa koko ajan seinää vasten, niin kyllä sä niin kuin näet, mitä se siinä tekee. Se siinä on työkalu eikä mikään kiveen kirjoitettu juttu, että se on niin kuin paras. Se on hyvä työkalu. Kyllä. Tämä oli aika hyvä, koska meilläkin todella monta kertaa kysytään siitä, että tehdäänkö me niinku penkillä vai ei. Ja sit silleen, että ehkä tämä on se videon pätkä, mikä voisi näyttää niille asiakkaille. Kyllä. Se on hyvä työkalu. Varmaan tässä vuosien varrella, mitä näitä on nyt tullut tehtyä, niin alle 10 kertaa ollaan oltu penkissä asiakkaan kanssa. Ja sä oot kuitenkin aika niinku todella paljon tehnyt. Niin. Että se on aina... Joissain, jos on tosi paljon muutoksia moottorissa, niin se on, niin kuin, silloin se on niin kuin kannattavaa mennä. Kyllä. Että koska muutetaan niin kuin moottorin hengittävyyttä paljon, niin ei, kaikki muuttuu. Kaikki, se on semmoinen hirveä lumipallo, mikä sitten lähtee vyörymään. Että tosi paljon asioita muuttuu, kun tehdään mekaanisia, laajoja mekaanisia muutoksia. Niin semmoisessa se on tosi hyvä työkalu se penkki. Joo. Et mulla ei ole omaa, eikä luultavasti tuukkaan, että käytän muiden palveluita sitten. Mielelläni. Aika iso investointi tommonen. On ne hieman. Onhan se kiva. Niin, synkätty nelivetopenkki niin. Suoraan Australiasta 200 000 € plus rahdit, niin kyllä se on aika. Niin, haluuko semmoista maksaa sitten seuraavat 15 vuotta pois? Niin. Kuitenkin tässä liiketoimintaa tehdään. Että se olisi todella kiva, mutta kenelle siitä olisi loppujen lopuksi syöty, se on niin minimaalinen. Kiva lelu. Se on kiva lelu. Sä et pääsis leikkimään, kun sä asut täällä ja sä et tekis sillä mitään, mutta kyllä mä tekisin sillä. Niin. Mä pääsin maksaa siitä. Just niin. Kyllä. Mut joo. Hei, kiitos kun olit meidän vieraana. Tää oli ihan tosi mahtavaa päästä jauhaan näistä asioista ja päästiin paljon syvemmälle, mitä mä ajattelinkin, että olisi päästy. Ja, kiitos myös katselijoille, jotka oli mukana tässä. Käykää katsoa lisää meidän videoita ja katsokaa me vaikka meidän nettisivuilta, mitä teidän autoille voi tehdä osoitteessa autoohjelmointi.fi. Ja sieltä näin. Saan kameralla vähän zoomattua. Mikä kamera kuvaa? On vähän linkaa. Niin. Ja kiitos teille, kun otitte mut. Oli mielenkiintoista ja en ole tämmöisessä ennen käynyt, nyt on tämmöinenkin koettu. No niin. Toivottavasti ihan hyvä fiilis tästä ja tehdään ihmeessä jatkossa lisää, varsinkin jos tulee kysyntää näitä. Joo, tehdään vaan. Ja ohjelmapuolella kanssa jatketaan hommia. Kyllä. Kun ollaan jatkettu, niin kiitoksia kaikille. Kiitos. Jos tulee kysymyksiä, laittakaa kommentteihin tuohon alas tai voi laittaa suoraan nettisivujen kautta meille yhteyttä tai suoraan Jyrille. Tulee jotain. Vielä vesivippaa. Savumerkkeillä. Niillä saa parhaiten. Jep.
Kiitos.